yritän nähdä. Valmiina? Eh. Mitä tässä pitäisi tulla? Kerro. En tiedä. No ei, ihan timanttinen tulee. Hyvä hopkopterikuva tulee tosta noin. Ja... All right. Kun nää, mitä tästä tulee. Ei anneta sen haittaa, kaikki pitää hyvin niitä lamppuja kun taivassa. Noni. Olkaa paikallaan vielä, se kopteri hakee vähän paikkaa, katsotaan hyvä kuva. Pitäkää lamput kohti taivasta, onko kaikilla lamput kohti taivasta? Lamput kohti taivasta, kohta lähtee toiminta. Okei, sitten aletaan kuvaamaan. Kopteri lähtee nyt ylöspäin. Menkää palloksi nyt. Yhteen kasaan vaan nopeasti, nopeasti. Hyvä, hyvä. Pyöreä pallo. Ja sit hajaantukaa nyt. Juoskaa, juoskaa, juoskaa. Lamput kohti taivasta. Juoksee, juoksee, juoksee. Hop, hop. Vielä, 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 vielä. Se oli semmonen.